Kaija! Mä kuulin, että teillä meni kaikki säästöt. Te joudutte muuttaa Jalmari äidin luo ja... Maija! Se kysytään! Äiti, mene pois nyt. Oliko Maija Ojavo? Hulda Faberg, meteoriitti. Hän jätti teille perinnöksi kaiken. Siis mitä me perittiin? No Huudan kotitalo! Se on Vantaalla. Se on oma kotitalo! Mikä nyt tuli? No, sit kun sä näet sen, niin sä kuitenkin rakastut siihen. Tää on ihana! Odota nyt. Ei oo totta. On aivan hirveessä kunnossa. Nyt sä haluat aivan varmasti remontoida siellä jotain. Eihän me tiedetä tällaisesta hommista yhtään mitään. Mut ei tää niin vaikeeta voi olla. Ja kuka sen täällä on remontoi? Te kaks vai? Ei ku, meillä on timpuri. Paras. You want to toilet outside? No. No, no. Me itse asiassa aiotaan ehkä vähän remontoida ja... Vähän remontoida. Ja. Dynamiitillä. Mun pitää näytellä yhtäkkiä, että mä muka osaan jotain. Jalmari? Niin. On varovainen sen naulapyssyn kanssa nyt oikeesti. Tää pitää laittaa silleen puuta vasta ja sit se vasta niinku... Enkä mä tiedä mistään mitään. Ja sit kaikki menee ihan päin persettä. Jalmari, arvaa mitä rakas! Täällä on ihan mieletön tämmönen hairuotoparketti. Joo, niin täälläkin. Mikä siinä nyt olisi niin hirveetä?